Joo, meikäläinen etsi, tervetuloa uuden videon pariin. Tänään me pelaillaan vähän Skywarsia ja Hypixelissä pelataan kaksi peliä tällä kertaa, koska YOLO ja tähän videoon ei panosteta taas yhtään ihan vaan siitä syystä, että YOLO. Mutta mä haluan tehdä tänään jotain muutakin, esim. Mulla kavereiden kanssa, jos me ei joskus semmoisen tullut hankkimaan, niin mitenkin on kiva olla sitten. Ei vaan. Se on aika ilkeetä kyllä. Tämä on mun hiiri minulle tällä hetkellä. Hiiri! Mun aimi ei oo noin huono oikeesti. Tavallakaan. Uskokaa minua pojat. Ja tytöt. Ja pojat. Tavallakaan vähän perusti. Ja se on osa syyllinen taas, miksi mä luon vain yhden. Koska hiiri. Ei tykkää, koska mun kone on ollut koko yön päällä ja sit mä oon tehnyt kaikkea juttuja ja sitten tää ei pärjää enää Minecraftissa, jos mä laitan yhdenkin asetuksen väärin, niin sit mun pitäis resettaa, että enkä mä en saa restarttaa tätä koko vitsin Minecraftia. Osalla ei varmaan tule tällaista ongelmaa, koska suurimmalla osalla mun katsojista on aika hyvä kone. Mä saan tää alas, Oh my god, mä saan se alas. Jee. Yeah. Mä en uskonut sitten, mä saan se silti. Onkää, ammakaa. Hetken, nyt menen tästä. Niinku, näin. Niin se on kusipäis pudottanut. Nyt jos mä menen täältä, se ei tajua, että mä tuun täältä. Ei kun se kyllä se tajus. Onneksi mä en heittänyt strenaa, nyt mä voin. GG. Kiitos, kun katsoit tätä ensimmäisen matsin. Nähdään toisen matsin parissa. Joo. Ciao! Tervetuloa toisen matsin pariin. Tänään me pelaillaan siis Skywarsia, jos joku ei vielä huomannut. Firman oli tää pois huomannut vielä. Mutta joo. Tänään ei tullut Hunger Gamesia vaan siksi, koska täällä ei ole todellakaan mukava koittaa kuvata Hunger Gamesia täällä lagilla. Oh my. Putoo. Voitiin. Virkule. Nice. Saatis alas. Jollain logiikalla. Onneksi mun aimi pysyi tossa paikoilla eikä lähtenyt sille. Wiiii! Jas, mä oisin kuollut. Sit se olisi ollut aika perseestä. Mennin se heittää strenaan tossa vaiheessa, mutta ei se ollut todellakaan vörtti. No ei jos ollut. Mä olisin varmaan kuollut siinä vaiheessa, jos mä olisin heittänyt strenaan, koska sit se olisi tullut ja sit se olisi lyönyt mua ja sit mä olisin kuollut. Koska sit se olisi saattanut saada sit sitä strenaa ja sitten se olisi ollut rytminen. Kyllä. Otan toi tohon. Bar 3, nice. Nice. Mennään tänne puolelle. Mä en nauti mun hiirestä right now. Ei silti, mä olisin koskaan nauttinut tästä. Okei, mä tästä nauttinut. Pääs mun takaa, jätkä. Kenenköhän mä osuu? Wow. Toi oli lähellä. Se vaan juoksi alas. Okei, nyt on 4 pelaajaa enää elos. Mä sain sit tapon. Mennään äkkiä takaisin. Katsotaan, jos se tulee. Se tulee tuolta. Moi moi. Good fight. Mä olisin voinut myös heittää sitä lumipalloa, mutta ei olisi ollut vertti. Mä sain sitä yhdellä arruilla alas. Okei, nyt tää vähän kuumottelee. Koska... joo. Mä en halus välttämättä kustaa tätä. Tää on mennyt ihan peruhyvi tää peli. Yes! GG! Kiitos, kun katsoit tämän videon. Jättäkää tykkäys.
jos yhtään nautitte ja kulttisvarpaiden välissä, mulla ei ollut muuta. Nähdään seuraavassa videossa.